Tervetuloa tänne Nääspeksin Facebook-viralliseen liittyvään. Paikalla meillä on tässä tänään viralliset valvojat, tuottajat Viia Puranen. Hei vain. Ja Oona Lahtinen. Sekä virallisten valvojien viralliset valvojat Jussi Kunamäki. Ja Juha Suvanto. Hyvää iltaa. Minä olen Aleksi Rintakauppila ja suoritan arvon nyt. Arvonta suoritetaan siten, että meillä on tässä kaikki meidän Facebook-fanimme listattuna tässä kivasti näppänään järjestykseen ja jokaiselle fanille on otettu tässä oma numero. Seuraavaksi käytämme random.org-sivuston satunnaislukugeneraattoria, joka sitten arvoo meille tästä sopivan numeron. Mikäli arvonnassa arpa osuu sellaiselle henkilölle, joka löytyy Ryan Creditseistä, eli Ryan tekijänä siinä tapauksessa, arvonta uusitaan nyt. Montako arvontaa? Ja arvomme 2 lippupakettia tosiaan. Saisinko virallista rumpulin väriä? Ensimmäinen voittaja on numero 51. Ensimmäinen voittaja on Atte Hynninen. Ei kuulosta tutulta tähän. Ilmeisesti kyllä niinku käy. Atte Hynninen. Joo, ei löydy Ryan Creditseistä voittaa. Seuraava jälleen virallista rumpulia. Seuraava numero on 35. Tässä virallisen valvojille näyttäkää myös 35 tässä. Aika pieniä numeroita. Ja voitto osui Antero Saloselle, joka on kyllä vanha speksiläinen, mutta ei Rainaa, joten tulos hyväksyttäneen. Nyt tiedotammekin seuraavaksi voittajia ja kiitämme teille tästä. Kiitos myös virallisille valvojille. Kiitoksia. Hyvää illan jatkoa. Hyvää illan jatkoa.